Astronautille kuukin on ihan lähellä. Maa ja kuu ovat näköetäisyydellä toisistaan. Niin lähellä, että kuusta voi erottaa vuoret ja tasangot, maasta meret ja mantereet. Tuskin kukaan meistä pääsee kuuhun asti, ja toiset maanosatkin jäävät tuntemattomiksi. Vaikka haaveilemme maailman ympäri matkasta, ei kaikilla ole mahdollisuutta lähteä kaukomaille. Taikka ovatko ne enää edes kaukana? Liikenteen, varsinkin lentämisen nopeus on saanut aikaan sen, että välimatkat tuntuvat lyhentyneen. Paikka, jonne pääseminen kesti ennen monia viikkoja, on nyt muutaman tunnin päässä ihan lähellä. Vammaisuuden takia myös kotimaassa voi matka maaseudulta kaupunkiin olla satoja hankalia kilometrejä. Paisuneet kaupunkilähiöt lisäävät etäisyyksiä taajaman sisällä. Taksi voi viedä perille tai jättää väärään paikkaan, ihan lähelle. Se on suhteellista. Paikka, jonne haluan, on vain korttelin päässä. Sitten se jo näkyy. Minulle se on liian kaukana. Ja muutama porras nousu vuorelle. Kun käsi ei yletä, on kahvikuppikin yhtä saavuttamaton kuin kuu. Oi kiitos.